Then I'll go joku vitun pullopiikka, laikoko nyyppä ja veivi. Ja yksinäinen. Se haluu pelaa yksin. Hyvä! Perhana sen Novan kanssa pitää tulla. Se oikeesti miksi? No, joka pelaa tyylillä. Se oikeesti. Ei jumala. Vois liittyy iskuun. Tää on oikeesti niin. Voi vittu. Halu moradio. En pysty. Ja Mikaelässä ihan tuurisotti on.
Mitä vittuu, Mikael? Vitu. Jotenkin niin tosi taitava tässä pelissä, niin mua vähän itkettää. Mä oon niin kateellinen hänen taitosta. Saatan. Mummu. Vitun tyhmys on mummo. Mummu. Mummo! Mummu. Se on mummo! Vittu muori. Millä luokalla sä oot? Ysillä. Joo. En tiedä, ei sitä varmaan niin vakavasti Ei oteta. vaan, en jäänyt meidän taholla luokalla. Nice. Niin on Smurfin jälkeen. Tun Kinka sai mun osumaan sen takia. Mistä vitu kulmasta sä ammuit mut? Koodit.
tahansa. Voi vitsin pimpulat, mä kuolen. En oo. Jussi Aho. Mitä vittua Poika. Ai. Ysi. Voiko tän Mikaeli jotenkin voteekin kaata helvettiin? Kyllä. Mitä Mikaeli haluatte sanoa? Ai! Ai niin joo, hirveän kovakin on Duracell pupu. Mä oon miettinyt, että pystyyköhän tällä servullani olla kukaan minuuttiakaan hiljaa. Se on ihan sama, että kuolenko mä Mikael Ässälle, kun se on kivaa. Nähdä, kuin hyvä se on. No niin, mä just haluun kuolla Mikael Ässälle. Itekin. Mitä nyt? Ei. No niin, revanssi. Mikael, vittu, että sä oot kyllä paska. Hauska paikka. Semmonen tuuri se. Oliko?
Otin apondit. Joo, tuli full team korret. Spinnas vittu, ai saatana. Joku 20 joku näkihiiri, ei mitään haju. Ja oliko se näkee vähän sun siitä, tiedätkö, kursorista? Vähän toi. Se tärkeää. Joo, vittu mitä. Vitun Mikael S, saatana! Niinku halusin oikein, mutta se on sen takia, koska näet niinku kirkkaita värejä. Niin. Siis ei sitä lasketa teknisesti hallusinaationa. Se ei aiheuta sua repimään sun kättä irti paskaksi. Silleen vituttaa, kato, kun sekin meidän luokkalainen sanoo sen, niin mä veikkasin, että se alkaa sanomaan jotakin nistiksi sitä meidän oppilasta, kun ei sitä vittu uskalla sanoa mitään omaa mielipidettä, niin kun vittu tulee leimannuttuuksi joskin vitun nistiksi. Niin, siis mulla oli mä laitoin jotain, et vitu, eihän kannabiksessa mitään vikaa, niin mulla joku vitu luokkainen semmonen vitu 3 aivosolua saatana idiotti, niin sanoo että vitun nisti ja sit joo, se oli ihan vitun maantiedope alkoi nauramaan siinä saatana. Vittu kun ne ei niinku kerro niinku vittu mitään, että miten se niinku alkoholista puhuttiin, näin sanoo, että joo, että alkoholi missään vaiheessa on hyvää, ja sitten jos ei älyyn, että jos vaikka menee kaverilta se juomaan jotakin, niinku vaikka joku muutaman lasiin tai jotain, niin se on sosiaalista samaa aikaa, ja se ei niinku älyä niinku vittu mitään. Niin. Nää on vähän menneisyydessä nää opetusjärjestelmät vähän. Mutta siis niinku, jos me verrataan johonkin amerikkalaisiin opetusjärjestelmiin, niin kaivataan paremmin täällä. Siellä se on kyllä laillista. Mut siis ei ehkä kannabistakaan kannattaisi niinku laillistaa. Ehkä se olisi vaan järkevämpi, tiiäksä, vähentää kaikkia muitakin huumausaineita, kun... Siis ei mun mielestä laillista, ei se tietenkään hyvää, mutta niinku tämmönen vitun... Ei se valheen kertominen, tiedätkö, opettajat. No se ei oo tietenkään järkevää. Siis se on ihan niinku opetusjärjestelmä. Siis niin. Siis oikeesti se, että sä annat väärän kuvan jostain huumeesta, niin oikeesti varmaan aiheuttaa sitä enemmän, että ne on todennäköisemmin käyttää just nimenomaan sitä. No hyvin todennäköistä. Ja kun ne ajattelee, että kaikki kielet on tämmössä vitun jännittävää, niin... Niin. Se on totta vittu, kyllä mä ainakin ajattelin, kun mä katsoin Fintu vitosen videota vitosluokalla, että ei vittu mua jännittää, mä haluan nähdä tämän videon. No joo, siis kyllähän se varmaan haittaa enemmän tekee kun... Niin, tiiäks, kun kaikki hauteilijat, mitä kiellettä ei nyt. Ja kun se on vittu hyvä, kun meidänkin koulussa se terveystiedon-opettaja kun vittu 70-vuotias, niin ei se oikeesti vittu, se opettaa niille käsitteille, mitä sille on opetettu jossakin kansakoulussa vittu. Siis meidän terveystiedon ope on oikeesti niinku ihan semmonen joku 60 nainen, se on oikeesti niinku se osaa selittää kaikki niin vitun hyvin, jos sieltä kysyy, ja se ei niinku oo semmoista paska kannabista. No oli se jossain välissä, tai se hankki jonkun muun puhumaan, koska hän oli eri mieltä asiasta. No joo, kyllähän mielipiteitä voi olla, mutta ne... Siis meillä oli joku vitu huume-eksperti. Ai niin, meillä oli seiskuluokka, että piti luokitella jotain huumeen. Mä tein sen jonkun saatanamoisen listan ja sit mut laitettiin jonnekin saatanan puhutteluun. Ja vituttaa silleen, tiedätkö, kun
Esim. Joku vitun yhteiskuntaopin opettajakin, tiedätkö se opettaa silleen vitun poliittisesti koko ajan, että sillä on niinku semmonen poliittinen varautuminen päällä koko ajan sen omaan puolessa. Kaikki vitun lampat meidänkin luokalta uskoo kaiken mitä se sanoo. No mitä se sanoo? Tää Se puhuu silleen hirveen vasemmistolaisesti. No joo. Ja sen mä sitä vasemmisto ihan ok, mutta kun vittu meidänkin luokalla on paljon, jotka kannattaa jotakin oikeesta, niin se yrittää vähän niinku kääntää niitä, en mä tiedä, se vaan tuntuu siltä. Mulla ei ole niinku, oikeesti mulla ei ole mitään kantaa otettavaa siihen saatanan keskusteluun. No ei mulla. Hello. Miksi tämä kamala mappi on valittu? Onko pojat vielä täällä? Moro. Luonnossa saat aina mutella, ei. Ai niin joo, vittu pitää mutettaa toikin. RTV. Ei vielä. Ei täällä oo mitään vielä Milloin on muuten vaan aina heittää? Minkä? Se mua vituttaa, että musiikissakin opetetaan jotakin vitun kitaransoittoa ja vittu artisteja, ketä opetetaan joku vitun Mozartti, niinku vittu. Miksi ei voi niinku opetetaankin vitun nykyajan artisteja vittu? No kun nykyään artistit muuttuu niin paljon, niin siinä ei mitään järkeä oikein opettaa niitä. Kun ei Mozart niinku... Ei, mutta siis kitaralla nyt esimerkiksi sillä on aika hyvä niinku jotain 80-lukua tai 90-lukua tai 70-lukua just nimenomaan soittaa kitaralla. Mut se, että sä meet jonnekin vitun niinku oikeesti jonnekin vitun keskiaikaisen, niin paljon saa jotain vitun Mozartia kitaralla soittamaan. No kitaralla Mozartia ei mitään vitun järkeä soittaa, No se on vaan ei niinku niin, se on mun musiikinope pisti. Oikeesti Ei vittu toi on kyllä ei häväistys. ollut Mozartti, vaan se joku vitun... joku toinen, muista vittu mikä oli. Beethovenia vai? Niin, vitun Beethovenia laittoi soittamaan. Meilläkin vittu piti opetella niinku vittu... Piti opetella niinku biisejä, niin kaikki oli jotakin vitun Mozart, Beethoven, kaikki tämmösiä vitun vanhoja. Miksei vittu... Ei se on nykyään enää mitenkään relevanttia vittu. Tietää joku vitun Pepanteeni mainos. Ei saatana, no mut nykyään täällä mulla on valinnaismusiikissa, niin saa päättää vittu mitä soittaa. Tänään siinä on että meillä on nyt esimerkiksi, että meillä on ryhmä ja sit päätään 2 biisiä mitä soitetaan ja sit vittu soitetaan. Joo, tykkääks sä kitara? Minkälaisia biisejä valitset? No tällä hetkellä mä soitan jotain vittu, tänne jos vittu ei ne suostu laulaa mitään, mutta vittu suomalaiset niin pakko valita jotain saatana tehosekoitinta. No minkälaista musiikkia sä normaalisti kuuntelet? Punkki. Ei ne oikein tykkää sitä kuunnella. Tai jos ei ne osaa vittu laulaa sitä, se on vittu Green Day, niin ei oikein tehnyt mieli. Tämä on vähiten punkkisin punkkibändi, mutta silti hyvä. Meikäläinen täällä soi taustalla koko ajan Tupac.